aloitetaan Kärpät pelikansottelun kauden ensimmäisen sellaisen lehdistötilaisuus. Pelikanssin päävalmentaja Ville Nieminen, vauhtia ei illasta puuttunut ja tasaista oli, mutta lopputulos Kärpille 1-0. Mietteet illasta. No joo, kyllä tuohon peliin ollaan tyytyväisiä, että siinä oli rohkeuden ja nöyryyden tasapaino oli hyvä, eli hyvä pelisuunnitelma, pelattiin viisaasti. Mutta sitten se tapa millä tämä nyt lipsahti meiltä käsistä, niin oli meidän mielestä helppo. Me ei nyt tiedetty, että ihan kuinka näin pieni marginaalissa peleissä vieraskaukalossa Suomen mestaria vastaan jokainen vaihto, jokainen tilanne ratkaisee. Ja me otetaan siis oppi tästä ja vahvempana pelataan toistaan. Kiitos. Mikko Manner, Oulun Kärpät, onnittelut neljännestä peräkkäisestä voitosta. Mitä päällimmäisenä mielessä illan kamppailusta? No, vähän niin kuin Ville sanoi, että oli kyllä tosi tiukka peli ja peli kanssa oli ihan loistava ja liikkui todella hyvin ja oli jokainen tilanne ratkaisee ja tällä kertaa se kolikko kääntyi meidän puolelle, mutta ihan yhtä hyvin olisi voinut pelikanssi voittaa, että oli niin pienet erot joukkueiden välillä tänään, molemmat karvas kovaa ja kamppaili rehdisti ja molarit oli hyviä, oli kyllä tosi kova ottelu ja ollaan tietysti kiitollisia, että onnistuttiin tänään voittaa, niin siitä kiitos.